Alright, C6 Drifting Corvette-projekti taas jatkuu. Jatketaan turvakaarien kanssa. Aika monta putkea siihen saadaankin ja kaikki on nyt siellä niinku heftissä. Ei ihan vielä valmista ole sen suhteen. Päästään siinä kuitenkin eteenpäin. Ihan tosi paljonhan tulee näitä turvakaarivideoita nyt tähän, mutta tämmöistä tää nyt on. Yksin kun tätä tekee, niin sitä työtä vaan on niin paljon. Kyllä me jotain muutakin tässä saadaan aikaiseksi, eli jotain pientä hankintaa ja vähän tuohon ulkonäköön liittyvää ja sun muuta. Lähdetään kelaamaan videota eteenpäin. No mitäs täältä olisi tulossa? Jotain Steyr-tekkiä. Katsotaas. Joo, siinä olisi niinku 50-set spacerit ja 25-set. Otin 25-sia niinku täyden sarjan ja yhdet 50-set, kun en osannut päättää enkä tiennyt, että miten paljon tonne taakse nyt sitten tarvii sitä, niin siinä on nyt sitten vaihtoehtona joko 25-set tai 50-set. Riippuuhan se vanteista. Olikohan täällä mukana tilauksessa kyllä oli ne keskirenkaatkin. Joo. Ja 5x120, mikä on tietenkin vähän väärä jako Corvetelle, kun siinä on se 120,65 tai jotain. Mutta kuulemma ihan hyviä kokemuksia porukalla on silti tää Niaon kanssa, että sehän on halkaisijassa se reilu puolen milliin heitto, niin se ei vissiin tunnu missään. Ja sitten varsinkin ehkä jos se laittaa kiinteästi kuitenkin tonne kiinni, niin kai se menee. Mutta ilman niitä keskittäviä renkaita, niin tää homma ei nyt etene. No löytyyhän ne renkaat täältä, eli päästään kokeilemaan. Lisäksi jostakin tässä nyt löysin lähistöltä niin vaihtoehtoisia vanteita. Pemari-vanteitahan nyt on näissä tyypillisesti käytetty. Niin, ja muutenkin tämä leveys löytyy sopivan kapeita vanteita, kun usein siinä on vähän haasteena, että tuppaa nämä varsinkin tämmöiset, jossa se ET on niinku pienempi, niin tuppaa olemaan niin leveitä, että jos on joku 10 tuumaa, niin sitten taas silleen niitä 225, tai mä en tiedä mikä se raja on. Mutta ainakin hankaluuksia varmaan tulee saada 225 vanteille. Ja mun kannattaa kyllä keskittyä näillä 225 ajamiseen nyt ihan kokonaan, koska jos niissä käsittääkseni kaikissa näissä tulokasluokissa niin on toi 225 katurengas on se maksimileveys mitä saa käyttää, niin parempi on nyt sillä reenata sitten pelkästään. Eli lyödäänpä spacerit paikalleen ja noin vanteet perään. Sitten ehkä nähdään, että paljonko se kääntyvyys tuossa nyt sitten tulee olemaan. Sinne ne meni vanteet. Nyt sitä kääntyvyyttä tuossa pitää yrittää katsoa. Tää on nyt maksimit eli tää perässä tuleva rengas, niin jarruletku tulee se tuossa vastaan ja samaten tuolla. Tää itse asiassa tän kääntökitin pultti osuu tohon jouseen vähäsen. Eli tää puoli niin tässä on aika reippaasti kääntöä, mutta tää edellä menevä rengas, niin tää on aika niin vähän vielä kääntyy. Joo, ei tää ihan helppoa ottaa Corvetten kääntyvyyden lisääminen näillä
kiteillä. Tästä oli kyllä jotain muutakin nyt vielä työstää ja parit YouTube-pätkät. Tästähän on varmaan 1 miljoona videoa tehty. Miten tähän saadaan sitä kääntyvyyttä? En tiedä. Siis kaikki kulmat ja sun muuthan on ihan persiillä. Mutta vanteet ei siis nyt osu ainakaan mihinkään. Eli tuskin tarvii niinku enempää mitään spacereita sun muuta. Eli tää oli ennen se ongelma, että tää osui täältä tukivarteen. Sitä ongelmaa ja sillä on nyt paljon tilaa. Eikä täälläkään ole lähelläkään nyt missään tuo vanne osumassa. Mutta joo, jarru letkuu. Ja se on niinku tää kohta tästä osuu tuohon koiliin. Niin mitä sille nyt sit kuuluu tehdä, en mä tiedä. Tää tutkia asiaa. No sitten taakse tulisi tämmöset 50-set spacerit. Kokeillaan niitä. Samanlevyiset vanteet samoilla ET-llä. No miltä se nyt sitten näyttää? Joo, niin. Tuo BMW-merkki varmaan kannattaa ottaa pois tuolta. Tuo keskikuppi. Mutta joo. Jotenkin ihan jees. Tietenkin toi on jotenkin vähän naurettava oloinen tässä kohtaa toi 225, kun se on noin kapea, mutta ei se mitään. Ei se varmaan sit näy sieltä, niin kun on noi loksut tuossa paikallaan, niin sitä nyt sillä tavalla sieltä huomaa, mutta tässä se jotenkin näyttää vähän niin kuin hullun kapeelta. Mutta en mä tiedä. Mä tykkään tämmöisistä vanteista, missä on vähän lippaa. Mä tiedän, onko se vähän semmonen vanha-aikainen tyyli, mutta en tiedä. Sekin itse omaa silmää miellyttää tämmöiset tyylit vähän ja sopivan rouheet, ei liian hienot ja hyväkuntoisetkaan kuitenkaan. Ihan tarpeeksi kuitenkin. No sitten nämä oviputkien suunnittelu jatkuu. Tuo alempi putki. Sillä nyt oikeastaan se olisi niin kuin hyvä varmaan olla vaan lähellä mutta ei ehkä liian läheltä, se hankaloittaa hitsaamistakin, niin ehkä jos vaikka se olisi tossa, onko se nyt suurin piirtein auton aika lailla menee tuossa linjassa se yläputki. Olisiko se jossain tossa? Toinen putki ylempi täytyy olla lantiolinjan yläpuolella. Niin mikä se on se lantiolinja? Onko se niin kuin lonkan nivelpiste vai mitä? Eihän sitä niin alas edes saa tuossa mitenkään. Mutta jos tuossa menee vyöt sisään, niin onhan se nyt niin kuin reippaasti sitten yläpuolella. Ja tietenkin joo, eihän näin tietenkään, no joo. Mutta joo, suoraa putkea ei tehdä, vaan totta kai sillä tavalla, että se menee vahvasti tänne niin pitkälle tänne oven sisälle, kun tosi järkevästi saadaan. Eli täältä se taittuu ulospäin, samaten tuo alempi. Tai tietenkin alempi putki voisi olla suorakin. Niin. Jotenkin näin. Ei se nyt ihan tossa millille ole, mutta hyvin vaikuttaisi jäävän tilaa, vaikka viedäänkin VRC-putki, toi tuulilasin vahvistus tonne ihan reippaasti ylös, niin olen nähnyt paljon vähemmälläkin tilalla pärjättävän tuossa. Ja periaatteessa jos haluttaisiin, niin voitaisiin vieläkin nostaa ylempää oviputkea, mutta en tiedä, onko se mitään hyötyä. Tarkistin vielä driftingin säännöistä, niin ylempi putki pitää ulottua lonkan tason yläpuolelle. Niin joo, kyllähän tää jo menee niin kuin ihan reippaasti, ei yhtään nyt enempää, koska
aina on riskinä sitä, että niihin sitten kyynärpää osuu, ja siitäkin syystä niin tuodaan se niin paljon tänne oveen sisälle kuin vaan mahdollista. Joo, harmi vaan me ei ole niitä polykarbonaatti-ikkunoita. Enkä mä kyllä kerkeen niitä alkaa tässä tälle keväälle väsäämään. Mutta luulis ja mä uskon, että tää, katsotaan nyt, niin kuinka paljon. Kyllä se aika reippaasti pystytään tuomaan. Aika reippaasti pitäisi olla tilaa niille putkille. Katsotaan. No joo, alemmasta oviputkesta tuleekin nyt sitten suora, koska täällä on tälle ikkunan tää alempi kisko kiinnitys on tossa kohtaa, niin mä en voi sahata sitä pois, jos mä aion pitää vielä näitä alkuperäisiä ikkunoita. Ja sitten jos nostaa sen ton ruuvin tai kohdan niin kuin yläpuolelle, niin se, siinä ei ole taas mitään järkeä enää. Mutta ei se mitään, toi alempi putki ei tuolla nyt millään tavalla niin kuin edessä tuu olemaankaan. Ja se varmaan, aika monihan sen tekee suorilla putkilla ja se varmaan toimii ihan hienosti. Annetaan sen olla sitten suora siellä alhaalla ja tuodaan tää yläputki tästä sitten niin paljon kuin vaan saadaan niin tänne ja sahataan tosta auki vaan. Ja toivottavasti se ei se varma, kyllä se sieltä ihan hyvin ovi kestää sen. Sahataan toi pois ja ihan surutta tossa nyt vaan. Mutta joo, näin. Olisin mielellään tehnyt sen kyllä niin, että ne molemmat putket olisi niinku ulkona tosta, mutta niin kuin sanottu, mulla ei tässä keväällä ei mitenkään tuo aika nyt riittää siihen, että alkaisin vielä niitä polykarbonaatti-ikkunoita tekemään. Pääsääntöisestihän mä ajan aina ikkunat auki, mutta useimmiten kun radalla on, niin on satanut kyllä sit vettä, että on pakko ollut saada kiinnikin ne lasit. Jossain välissä tehdään ne polykarbonaattirungot ja ikkunatkin tähän, mutta ei lähdetä nyt ottaa mitään uutta hommaa, niin kyllä tästä ihan hyvä niinkin tulee, että vedetään tuohon suora putki ja tää taittaa sitten ulos ja siihen muutama palikka väliin. Vähän samalla tavalla mitä tehtiin siihen J46:eenkin. Ihan hyvää jälkeä alkoi tulla tuolla poralla, kunhan vaan ensin laitoin tänne alle prikaat, jolloin mä sain säädettyä ton putken korkeuden niin kuin täsmälleen tähän keskipisteeseen, missä toi poraa. Joo, sen se vaati. Eli tollaista jälkeä, vaikka se on vähän karkea, no näkyykö se siinä, mutta kun sitä käydään sovittamassa paikalleen. Näinkö päin se nyt meni? Niin siitä tulee niinku hyvä. Se on pelkkää siistimistä vaille tossa nyt. Niin sitä vähän rälläkällä muutenkin totta kai hiotaan noin kuntoon, niin saadaan heftottua kiinni. Näissä mun mielestä on tärkeä hiottaa tää terävä reuna matalaksi, koska muutenhan sä hitsaat vaan sen tuosta terävästä kärjestä ja se saattaa näyttää ihan hyvältä, mutta
tuskin niin kuin tunkeumaan kovin hyvä. Sitten se ylempi oviputki. Näinkö mä sitä mietin? Näyttääkö toi vähän matalalta? Edellisessä tein niin kuin sen silleen, että tää takaa meni niin kuin aika paljon ylemmäksi, mutta silloin siinä oli ihan hyvä idea, koska tämän pääkaaren takaa myös jatkuu suoraa putki, mikä oli semmoiseen, kun 4/6 tehdään se semmonen tukihäkki sille perälle, niin se niin kuin jatkuu siihen, mutta nyt se olisi täällä tyhjän päällä tavallaan, eikä ne voimat niin kuin ohjautus minnekään, niin sitä on turha niin kuin, siinä ei mitään ideaa nostaa sitä ylöspäin täältä. Siinä oli sitten tuo etupää vähän alempana, mutta mites tää nyt, ei nyt paljon, pitäisikö sitä, tää on vähän mielipidekin juttu. Kyllä se tuo lantiolinja nyt ihan varmasti, voidaan sen käydä tuossa kun ei istumassa vielä, se nyt varmasti täyttyy se sääntö. Ei tuo penkki tosta kyllä tuu nousemaankaan. Tätä pari senttiä tosta nyt ylöspäin. Sen verran vielä, että mahutaan hyvin tosta kuitenkin autoon sisälle ja vielä, että jalka nousee sitten täältä ilman mitään ylimääräisiä akrobatialiikkeitä. No nyt pari senttiä ylempänä. Tehdään siihen nyt se putki ja sen jälkeen kokeillaan vielä edes sun takaisin mennä tonne autoon sisälle ja ulos, että sieltä sekin varmasti onnistuu. Sekin on tietenkin yksi turvallisuusjuttu, että autosta pitää päästä äkkiä tarvittaessa ulos. Eli ei ihan vähäpätöinen asia sekään. Sellainen pätkä. Tehdään nyt alkuun heti toi notchi tuohon päähän. En tiedä voidaanko sitä käyttää sitten, koska sen jälkeen me laitetaan se tuohon taivuttimeen ja se pitäisi tulla kyllä lähelle sitä mutkaa sitten, koska mä en niin halua viedä sitä täältä enää yhtään edemmäksi kuin on tarve. Ja tästä suoraakaan sen verran se menee, että tuosta se leikkaisi, eli se pitää vähän niin kuin tulla näin täältä. Mutta jos mä vien sitä näin paljon eteenpäin ja sitten lähden taivuttamaan, niin tässä kohtaa on jo niin kuin vaarana, että mä taas kyynärpäätä hakkaan sitten siihen. Niin, joo. Alright. No tää on nyt sitten niinku maksimi mitä sitä, kuinka lähelle sitä päästään päätä sillä taivutuksella. Niin melkein, no mä tossa täytyy istua tuohon paikalleen, mutta tuohon kohtaan on niinku riski, että se on niinku on tuossa kyynärpää edessä, niin voidaanhan me se toi lyhentää ja tehdä se sitten vaan hiomalla se pää. Mutta joo, ehkä 40 astetta. Koska se 45 sitten, niin semmonen sopiva. Kokeilla sitä. No sitten kuinka pian taas voidaan taivuttaa toiseen suuntaan, niin se on sitten melkein tämä. Eli jos tuohon nyt merkataan se kohta ja katsotaan, että onko tuo riittävä, tai sanotaan näin, että se riskihän on se, että se menee niin kuin liikaa sinne oven sisälle ja se ei sillä mahdu olemaan. Se olisi nyt tämmönen. Aika pitkästi se tulee tuolta, eli se mahtuisi kyllä taittuun paljon aikaisemmin. Eli voitaisiin niinku mielellään viedä niinku tänne päin. Ja sehän onnistuu kyllä.
Tuollakin on vielä varaa. Tällaisella pienellä virittelyllä sain toin mutkaputkenkin tohon. Nyt saattaa tulla ensimmäinen susikappale, mutta ei se mitään. Okei, paljon parempi. Eli tuossa äsken testasin, että jää tuohon aika pahasti sillä muuten tulilinjalle, että siihen lyö käteensä. Nyt se toivottavasti olisi niinku parempi. Tätä nyt varmaan 6-7 kertaa aina sentin verran tuossa lyhensin ja nyt se alkaa se tuossa niinku itsestään jo niinku pysyykin paikallaan. Niin alkaisi ehkä olemaan siinä. En tiedä näkyykö tossa, siis mä tuohon teippiin merkkasin, että merkkasinko mä nyt siihen maksimit, mitä se tänne mahtuu täällä ovessa olemaan. En tiedä, aika hurjan näköinen se tossa on, että jos se tonne oveen ei mahdukaan, niin tää on sitten susikappale, ei enää pysty. Joo, ei se niinku enää sillä tavalla mene mitenkään tosta sisäänpäin, mutta jotenkin kyllä tykkään tästä muotoilusta nyt aika paljon. Tästä tuli kyllä muuten ihan hieno. Ja se alkaisi olemaan aika exacti nyt tohon paikkaan. Joo. Jos vedetään se tohon, heftataan kiinni ja sahataan sen jälkeen toi oveen kunnolla reikää, että se mahtuu tonne menemään ja katsotaan, että osuuko ikkunaan vai ei. No eihän se tietenkään niin helppoa nyt ollut. Tässä on just tässä takana nyt tää lasinnosto ja moottori. Eli tonne se menis. Tai mistäs mä tiedän, menikö se perille asti, mutta joo. Eli pitää ainakin tuo lasinnosto ja moottori poistaa tuolta. Kun mä en millään. No siinä olisi taas sitten yksi homma lisää tälle keväälle, tehdä ne muovi-ikkunat siihen, mutta tietenkin mä voisin, jos saisiko tää moottorin pois ja sitten jonkun tilapäisen virityksen, millä saisi tämän lasin vaan välillä ylös ja välillä alas. Jotenkin manuaalisesti tuossa sitten. Joka tapauksessa niin se pitää nyt ainakin tosta poistaa. En tiedä saisiko se lasi nyt jotenkään jettua ylöspäin. Ei satu olemaan kytkentäkaaviota nyt, että mihin syöttäisi virtaa. Antaa olla. Availlaan noita ruuveja, niin eiköhän se lasi nyt jotenkin tuu sieltä ja tuo koneisto kanssa. No sittenhän se sopii kyllä hienosti, kun tuolla ei ole mitään, niin tuolta se lähtee menemään ja näin. Eihän siinä mitään.
Siellä se menisi hienosti oven sisällä. Tuossa tosiaan mahtuisi kyllä olemaan ne lasin kiskot, mutta ei sitä itse moottoria. Että jos laittaisi vaan nämä kiskot paikalleen ja sitten niin en tiedä. Joku sellainen juttu puristin vaan, jolla sen niin kuin ikkunan tuohon jotenkin lukitsisi aina kohdalleen ja en tiedä, ihan sama. Kai se. No, pitää perehtyä siihen aiheeseen, että miten vaikea se olisi tehdä ne polykarbonaatti-ikkunat. Siihen pitäisi tehdä joku tällaisessa autossa, kun ei ole sitä ikkunan kehystä, niin siihen pitäisi joku kehys sitten varmaan tehdä. Ja mä haluaisin kyllä sen niin kuin sitten irrotettavaksi kätevästi, kun pääsääntöisesti tykkään mieluummin ikkuna auki ja samanlainen putki tähän apukuuskin puolelle, niin sehän on liian lyhyt. Tästä tuli susikappale. Siitä voisi saada sitten vielä ton kattoon ton kattovahvistuksen, mutta tää meni nyt ainakin sudeksi. Onnistuhan se sitten. Kyllä siinä varmaan menee, sanoisiko tunnin verran aikaa, että tämmösenkin saa tehtyä. Täpätään kiinni. Nämä takatuet, mä nyt päättelin, että se on jollain tolla alueella, mihin ne tulisi ne tuet. Ja kattelin siitä nyt vähän esimerkkejä, miten näitä on tehty. Jossakin tuossa kohtaa se on suurin piirtein samassa kohtaa, mihin tuo iskari yläpää tulee. Eli sit me vaan leikataan palanen ja katsotaan mitä sillä alla on. Ja sääntö sanoo, että takatuki pitää olla vähintään 30 asteen kulmassa ja kiinnitetään vähintään 64 cm lapulla ja oliko niin, että 2M8 pulttia siinä. Muuten niin kuin tuli aika hyvä heti, mutta tuo lappuhan on niin kuin silleen aivan liian nyt pieni, että tonne alle ei kyllä enää ruuvia saa. Niin tässä nyt sitten vähän kehittyneempi versio, se tulisi johonkin tohon asentoon ja näin, niin päästään eteenpäin. Joo, eikö se näytä aika hyvältä? Vähän se tulee tietenkin täältä niin kuin sisäänpäin, mutta sille ei oikein voi mitään. Tai totta kai voihan sen sijoittaa totta kai sen putken täällä niin kuin keskemmälle, mutta siinäkin on niin kuin, siinä ei oikeastaan mitään järkeä. Kannattaisi laittaa aina varmasti näihin suht samoihin kohtiin, mihin nuo edellinen putki päättyy. Mieluummin noin ja sitten tuleehan siihen totta kai no se ei niin kuin diagonaali, mutta ne 2 putkea, jotka tuosta keskeltä lähtee
Joo, ne menee sinne. Tällä edetään tällä suunnitelmalla. Takatuenta olisi nyt siinä seuraava. No en mä tiedä, onko se nyt nimeltään diagonaali, mutta kuitenkin nämä tuet, ne kannattaa myös tässä vaiheessa vielä, koska tuolla samalla tavalla meillä on vaikea paikka hitsata ja sitä pitää pääkarta pystyä kallistamaan vähän eteenpäin, että saadaan tehtyä se. Siitä syystä oikeastaan kaikki saumat on vielä pelkästään heftissä, eli kaikki voidaan vielä tuosta purkaa. Mutta joo, putkea tuossa lähtee vähitellen kulumaan 3 täyttä kankea vielä. Pitäisi kyllä varmaan riittää ihan hienosti tähän, mutta joka kerta se on aina se vaiva kiillottaa toi pois sitten toi fosfatointi. Aivan ei saa tällä nyt niinku pohjaan sahattua ja rupesi näitä teriikin nyt sit menemään. Tai ainakin en mä tiedä, että tää pahkon terä ei nyt tätä ainakaan ihan yhtä hyvin ota. Oliks tää nyt vaan, olikohan tää edes pahkon terä vai onko tää vaan sama värinen kuin, ei kun on joo, kyllä nämä molemmat on. Tiedä kestääkö tää bossi paremmin Joo, no mutta joo, siis toi loppu pitää tosta hioa käsin. Menee se noinkin. Okei, semmoista saatiin tällä kertaa aikaiseksi. Turvakarri tuli taas lisää putkia. Kovin paljon putkia ei enää lisää tarvitsisi tehdä, jonka jälkeen totta kai on vaikka kuinka paljon hitsaamista taas. Seuraavalle videolle saadaan vähän jotain muutakin mielenkiintoista taas kerran lasikuituhommaa. Siitä saa pienen käsityksen, mitä sieltä voisi olla tulossa, eli vähän niin kuin tuommoista omatekosta korisarjaa. Yritetään sitä tuossa duunata eteenpäin. Joudutaan vähän poukkoilemaan näissä asioissa tietystä syistä, mutta ei se mitään. Säilyy mielenkiintokin tähän hommaan. Sotku on tietenkin ihan valtava tällä tallissa, kun on monta työmaata kesken samanaikaisesti. Mutta joo, kiitos katselusta ja ensi kertaa.